Terve, se on pastori Johan Savola ja Sipoon suomalainen seurakunta. Tällä viikolla kerätään yhteisvastuukeräyksen nimissä varoja koulutukseen, eli kun raha kirstuun kilahtaa, niin erilaisille ihmisille koulutusta silloin vilahtaa. Vaikka koulutuksen pitäisi olla ilmaista, niin silti se on yllättävän kallista, lukiokirjat maksaa ja sen semmoista. Tänä vuonna yhteisvastuukeräystä tuetaan niin ulkomailla, mutta myös täällä Suomessa. Tietty prosentti tulee oman paikkakunnan käyttöön. Eli tällä viikolla ainakin itse olen keräämässä kolehtia Sörkullassa ja sitten ensi viikolla perjantaina tuolla Nikkilän puolella. Ja muuallakin varmaan törmää tämän näköisiin liiveihin ja ton näköiseen tunnukseen. Tämmönen on kädessä. Tämmönen kantajuttu on kädessä heillä kaikilla. Kiitos kun lahjoitit. Morjes.